Yksi yleisimmistä haasteista työssä on, että kiireelliset asiat syövät huomion tärkeiltä. Sähköpostit, ilmoitukset ja viestit vaativat välitöntä reagointia, mutta isommat ja tärkeämmät projektit etenevät hitaasti. Klassinen jäsennys. Tehtävät jakautuvat 4 ryhmään 2 ulottuvuuden perusteella. Kiireellisyys, kiireellinen, ei-kiireellinen ja tärkeys, tärkeä, ei-tärkeä. Ryhmä 1, kiireellinen ja tärkeä. Tee heti. Esimerkki. Tuotannon häiriö, asiakkaan kriisi. Ryhmä 2, ei-kiireellinen, mutta tärkeä. Suunnittele aika. Esimerkki. Strateginen suunnittelu, ammatillinen kehitys, suhteiden ylläpito. Tämä on ryhmä, joka useimmiten unohtuu. Ryhmä 3, kiireellinen, mutta ei tärkeä. Delegoi tai minimoi. Esimerkki. Monet ilmoitukset, jotkin sähköpostit, kokoukset, jotka eivät vaadi sinua. Ryhmä 4, ei kiireellinen eikä tärkeä. Poista tai jätä viime hetkeen. Esimerkki. Jotkin uutiskirjeet, sosiaalisen median selailut. Tekoäly voi auttaa luokittelussa. Annat sille viikon tehtäväluettelon ja pyydät jäsennyksen näihin 4 ryhmään. Tekoäly antaa ehdotuksen ja sinä päätät. Käytännön huomio. Tekoäly luokittelee usein liikaa asioita tärkeiksi. Tämä on yleinen ongelma. Kaikki tuntuu tärkeältä yhtä aikaa. Käytä omaa harkintaa tarkasti. Todellisia tärkeitä on yleensä vähemmän kuin tuntuu. Toinen käytännön huomio. Ryhmän 2 suojaaminen on yleisin haaste. Strateginen suunnittelu, oppiminen, suhteiden ylläpito, nämä ovat asioita, jotka tuottavat suurinta arvoa pitkällä aikavälillä, mutta unohtuvat helposti kiireellisten asioiden alle. Varaa kalenterissa erikseen aikaa ryhmälle 2. Esimerkki. Maanantai-aamupäivä strategiselle suunnittelulle, keskiviikko-iltapäivä oppimiselle, perjantai-aamupäivä suhteiden ylläpidolle. Nämä paikat ovat suojattuja muulta työltä. Tekoälyn rooli ryhmän 2 suojaamisessa. Voit pyytää tekoälyä, joka maanantai-aamulla muistuttamaan sinua ryhmän 2 tärkeimmistä asioista. Projektit, joita pitäisi viedä eteenpäin, mutta jotka eivät ole kiireellisiä. Tämä toistuva muistutus pitää ryhmän 2 näkyvänä. Yhden lauseen periaate. Ryhmän 2 tärkeä, mutta ei kiireellinen suojaaminen on tuottavuuden ydin. Sen unohtaminen on yleisin tuottavuuden hukkaaminen.